Se on herrypestä pöytään. Minä sain tämmösiä läskiltä tämmösiä hammastuotteita, kun läskillä itsellään ei ole hampaita. Tässä on easy hammaslankain. Näppärä hoitaa hampaita ja hygieniä. Sitten tämmönen Colgate. Taitaa olla ihan, no ei olekaan ihan perus, olisiko whitening vissiin. Tai sitten valkaisevampi hammastahna. En tiedä. Sitten hammasharja, 2-päkki, easy, softia. Näyttäisi ihan käyttökelpoiselta vehkeeltä. Täytyypä kokeilla, mitä nämä tuntuu. Niin. Onko se easyä hoitaa hampaita? No, ehkä minun kanavalla löytyy jotain pientä pätkää tästä. Niin, kyllä. Niin. Arviota. Käykää hän katsomassa hampaallinen luikku siellä. Jees.